grappling hook does not count, so started to climb up and down on Wan on the bridge. Eli no crap. Mä kiipeä tässä edes takaisin. Joo. Kato, hei, älä kiipeä liian ylös. Miksi? Siksi, että sä voit tiputtaa tuon vaan alas ja sitten kiivetä. No miksi en mä voi tiputtaa tuon tällä? Mutta on grappling hook tuon. Niin. Näinhän tää menee. Tätä tehdään seuraava tunti tässä. Tätä kuulostaa ja näyttää. Ei helvet. Onks pakko? On, jos me halutaan tää platinalle. Ui. Kato, mistä mä näen mun progressin, kun nää lukee jossain, että paljon sä oot kiivennyt ja Dying Light Trophy Progress Bar. Ei mikään Trophy Progress. Tai niinku vaikka Stats. Älä nyt, älä yhtään timpetse aloita. Kyllä me kohta Himalajalla olla. Ei kun Mount Everest jos. Niin me kohta vasta ollaan Himalajalla. Vittu, mikä on jo? Master Sword. Onks sulla jotain semmoista easter eggia? Kyllä mä näen kaikki easter eggit tiiän, kun siellä on toi ihmeen Plants vs. Zombies paikka ja sitten siellä se Mario mappi ja mitään mistään progress baareista eikä mistään. Unable to save game progress. Lost saved progress or not. Ei tossa onneksi kuole kun tippu. Ei. Ei. Joutuu vaan ottaa heltti vai? Ei tää löydy mitään. Täällä oli sitten taas jotain niinku, kyllä nää sit puhuu, että niinku... niinku, että nää on nähnyt, kyllä sen. Kuuluuko mulle paras paikka tehdä tää klimppi challenge? Se oli itse asiassa... odotus hetki, se on... Tuolta löytyy. Se luki täällä. Bright Mountain Tunnel Quarantinezonen edessä on semmonen juna, minkä päälle hyppäämällä ja pois siitä päältä, niin 6.5 minuutissa tulee 7% progressi. Voi juku. Moi. Mutta mikäköhän mun progressi joskus olisi ihan kiva nähdä. Kato siellä. Pelannut sen 40 tuntia, niin kyllä mä jonkin verran oon tehnyt ylös alas menosta. Niin, mutta sä oot aika paljon vetänyt siellä koululla. No on siellä ollut niitä pää, missä nyt on, on pitänyt kiivetä jokin tornin päälle. Vittu ja kaikkea. Kyllä mä oon kyllä tuntia. No kato nyt niin vielä joku. Mä oon tässä sinne laatikkoon. Joo, moi. Okei. Okay.
Entäs sitten se, missä on tota noin kaikki noi mapit sun muut, ei sieltä näy mitään. Ja questeistä et sä mitään. Et sä sitten näe sieltä, missä sä näet ne drophyt, niin sieltä pystyt kattoo, mikä se on. Joo. Pelintekijöillä on ollut varmaan hauskaa, kun ne keksii noita tehtäviä. No varmasti joo. Sitten kun me tehdään kosua peliin, tehdään semmoinen, missä pitää helvetissä tehdä kaikkea helvetissä. Etsenpäin. Mitä kukaan ei varmasti jaksa. Nimenomaan. Tee 10,000 suicidea. Niin. Sitten, että pysyt koko ajan jollain maksimilevelillä. Sitten tekee vielä sillä, että siellä menettää XP:llä. Mikähän tää jossain vaiheessa? Onko soitellut? Joku verran kyllä. Sanottiinpä, että se sitten kun on tylsää, niin voidaan vaihtaa lajia. Kai sieltä vielä pitää juosta joku 50 000 kilometriä. Googlata se Vrenkki-juttu, mitä se tehdään. Mikä? Näistä on muista. Se vitun Vrenkki ja sitten se joku tiputus ja joku... Joo, niin joo. Odotas mä... Jakoavain paska juttu. PS4 Trophys. No, mä en mun profiilis löydä sen sieltä. Nää, mä katson täältä mieluummin. Complete Trophylist. Se oli aika alhaalla. Aika alhaalla. Secret Trophys. Totta toikin, Timpets. Mitä sä sanoo? Että toisaalta totta puheen on hyvä, että vedät tällaisen kiipeilyasteen. Tää olis ihan perheestä yöllä kattoo. Niin, yöllä väsyneenä tuijottaa, kun toinen kiipee joku tunnin putkeen. Avasinko siellä niitä hintsejä? Italian plumper. You need to be at least power level 10 and... AITI! Agility level 4.